Morjesta! Tämä on Henri Väkeväinen, opinlakija, ja tällä videolla käsitellään sellaista aihetta, joka on luottamuksen suoja. Eli sillä tarkoitetaan sitä, eli tässä videolla käydään kolme asiaa läpi, mitkä pitää täyttyä. Kolme ehtoa, mitkä pitää täyttyä, että saadaan tämä luottamuksen suoja. Kun saadaan tämä luottamuksen suoja, niin se tarkoittaa sitä, että silloin nämä verotukset, päätökset kääntyy meidän eduksi. Okay. Eli kun me halutaan saada nämä päätökset, meidän verotuspäätökset kääntymään meidän puolelle, meidän verovelvollisen puolelle, niin silloin meidän pitää saada luottamuksen suoja. Ja tämä luottamuksen suoja tarkoittaa sitä, voi katsoa esimerkiksi hallintolakia, sitten voi katsoa verotusmenettelylakia, tai sitten arvonlisäverolakia, niin siellä aina puhutaan tästä luottamuksellisuudesta hieman eri tavalla, mutta kuitenkin samaa tarkoittaa. Eli nämä kolme asiaa, nämä kolme ehtoa, mitkä pitää täyttyä, että me saadaan tämä luottamuksen suoja, on ensimmäisenä se asia on tulkinnanvarainen tai epäselvä. Ja toinen on, että nimenomaan me verovelvollisina ollaan toimittu vilpittömässä mielessä. Ja kolmantena on, että me pystytään todistamaan, että me ollaan toimittu verohallinnon antamien ohjeiden mukaisesti tai aikaisemman käytännön mukaisesti. Eli nämä kolme asiaa samaan aikaan pitää toteutua. Okei, käydään läpi vähän tarkemmin näitä. Okei, se, että jos tämä asia, tämä verotuksen liittyvä asia on tulkinnanvarainen tai epäselvä, niin ihan esimerkkinä voin sanoa, että joskus jotkut sellaiset asiat, esimerkiksi liiketoimintaan liittyen, on tulkinnanvaraisia. Meillä on rajattusti aikaa, rajattu määrä aikaa, ja meidän pitäisi sinä aikana käydä läpi verolakeja, hallituksen esityksiä, oikeuden päätöksiä. No meillä on rajattu aika, minä aikana me pystytään käymään läpi joku meidän vaikka liiketoimintaan liittyvä asia. No, jos se on vielä tulkinnanvarainen, sillä tavalla, että me katsotaan vaikka jostain aikaisemmista päätöksistä, jollakin on päätetty toisella tavalla ja jollakin toisella tavalla. Okei, silloin me voidaan katsoa, että okei, tässä on tulkinnanvaraa. Me voidaan katsoa myös tulkinnanvaraa, jos esimerkiksi joku lakitermi, me ei oikein ymmärretä, mitä se tarkoittaa. Silloin siinä on tulkinnanvaraa. Siinä on meille tulkinnanvaraa, koska me ei oikein ymmärretä, mitä se tarkoittaa. Jos se on epäselvä, me ei ymmärretä sitä lakitermejä, että mitä se oikein tarkoittaa. Me esimerkiksi ymmärretään verohallinnon ohjeita. Vaikka me saadaan kirjallisia ohjeita, me ollaan silleen, että ei ymmärrä tätä. Silloin on kyse tulkinnanvaraisuudesta ja epäselvyydestä. Meidän pitää olla rehellisiä itsellemme ja rehellisiä myös sitä verohallintoa kohtaan, että sanotaan, että nyt ei ymmärrä. Ja kirjallisesti tai puhelimitse kuitenkin ottaa yhteyttä, että nyt ei ymmärrä tätä asiaa. Meidän pitää tuoda se selville, se meidän ymmärtämättömyys tästä asiasta. Koska muuten se verohallinto ei tule noteraamaan sitä, ei tule noteraamaan, mitä me sanotaan. Ja mitä me koitetaan sitten viesti jollain muulla tavalla. Se pitää tulla selkeästi ilmi, että me ei ymmärretä. Kohta kohdalta, mitä me ei ymmärretä. Kyllä verohallinnossa yleensä selvittää sitten ja auttaa meitä tässä tämän asian etenemisessä. Okei, sitten toisena on tämä vilpillinen mieli. Että meidän pitää toimia ei vilpillisessä, vaan vilpittämässä mielessä. Ja meidän pitää nyt osoittaa se sillä tavalla, että meillä on nimenomaan se tarkoitus. Hyvä tarkoitus sillä meidän toiminnalla. Jos me tehdään liiketoimintaa, meidän tarkoituksena on nimenomaan tehdä sitä liiketoimintaa. Tosi monesti monet ajattelee sillä tavalla, että tehdään jotain, tehdään liiketoimintaa, jotta saadaan verovähennyksiä. Ja verottaja, jos huomaa, että okei, me ollaan näiden verovähennyksien perässä, niin ne katsoo, että ei tässä nyt oikeasti olla tekemässä liiketoimintaa sen liiketoiminnan hyväksi. Se, että me liiketoiminnalla autetaan muita ihmisiä. Eli me ei olla sitä tekemässä, vaan me tehdään sitä verovähennysten takia. Sellaista ei katsota hyvällä. Veron kierto on toinen asia. Että me koitetaan tehdä jotain liiketoimintaa sen takia, koska me kierretään veroja. Ei sillä tavalla. Ei ollenkaan. Me tehdään sitä liiketoimintaa just siitä syystä, miksi liiketoiminta on luotu.
sillä oleva tarkoitus, ja yleensä yhtiön järjestyksessä se tarkoitus, että minkä takia me tehdään sitä oikeasti. No, sitten on vielä tämä kolmas asia. Eli sitä jo vähän tuossa aikaisemmin käytiinkin läpi. Eli meidän pitää osoittaa, että verohallinnolla on ollut aikaisempi käytäntö. Esimerkiksi ohjeet. Tosi hyvä, jos me saadaan kirjallisia ohjeita. Ei yleensä saada, mutta me voidaan kuitenkin tehdä selväksi esimerkiksi niissä meidän perusteluissa, että aikaisemmin ollaan noudatettu tätä tiettyä tapaa. Itsellä on käynyt tosi monta kertaa sillä tavalla, kun esimerkiksi joku käytäntö on muuttunut. Ja tähän liittyy ihan looginen selitys. Verohallinto, se kuka tarkastaa sitä meidän verotusta, käy läpi niitä meidän papereita vuosi vuodelta. Paikkakunta muuttuu. Se henkilö muuttuu siinä, joten joka kerta joskus on käynyt sillä tavalla, että aika monestikin itse asiassa, että se uusi henkilö ei ole ollut ihan kartalla siitä, että mitä tässä nyt tapahtuu liiketoiminnassa. Ja siitä syystä tulee nimenomaan sellaisia tilanteita, että se aikaisempi käytäntö saattaa muuttua. Ja se tietysti verovelvollisille tulee yllätyksinä, jos se käytäntö muuttuu. Sen takia meidän on tosi hyvä selostaa, että millä tavalla aikaisemmin on menetelty. Koska se jatkuvuus siinä käytännössä on tosi tärkeää meille. Että me tiedetään, että verohallinnossa se toiminnan jatkuvuus säilyy ja sillä tavalla me pystytään ennakoimaan. Tämä ennakointi on tosi tärkeää kanssa. Ja se, että jos me ei pystytä ihan täsmälleen todistamaan sitä, niin me pystytään sanomaan kirjallisesti, niin suullisestikin, että okei, tällä tavalla aikaisemmin on menetelty. Jos joku on muuttunut, niin olisi pitänyt selvittää tämä asia. Tämäkin on hyvä sanoa, että olisi pitänyt selvittää tämä asia, mutta en tiennyt mistä lähteä liikkeelle. Tässä ollaan rehellisiä. Ja nämä kolme kohtaa, kun täyttyy, niin silloin me aika hyvillä mielin pystytään olemaan, että nämä verotuspäätökset kääntyy meidän eduksi. No niin, eli nämä kolme asiaa, mitkä pitää täyttyä sen luottamuksen suojan saamiseksi meille itselle, on siis se, että tämä käsiteltävä asia on tulkinnanvarainen tai epäselvä, meidän oma vilpitön mieli ja sitten se, että me ollaan toimittu tämän viranomaisen verohallinnon antamien ohjeiden mukaisesti tai sitten sen käytännön mukaisesti. Nämä kolme asiaa pitää täyttyä, että me saadaan se luottamuksen suoja ja sitä kautta nämä verotuspäätökset alkaa kääntymään meidän eduksi. Hyvä. Mutta tällaista asiaa nyt tällä videolla, toivottavasti tästä oli apua. Jos tulee jotain kysyttävää, niin opinlakia.fi, sieltä minut tavoittaa. Loistavaa. Ja kiitos kun katsoit tätä videoa, nähdäänkin sitten seuraavalla. Moro!